Heipä hei kaikki pienet ystävät ja tervetuloa taas Positiivi-ohjelman pariin. Minä uskon, että teitä on siellä hyvin monta perheen pienintä nyt sitten kuulolla. Tänään me puhumme vähän harrastuksista ja me menemme tuonne Rautalammille. Ja minusta siellä esikoululaisilla oli oikein mukava harrastus, nimittäin siellä oli semmoinen orkesteri. Mennäänpäs nyt kuuntelemaan, että mitä sillä tarkemmin sitten oikein tapahtui. Timo, mitä sinä soitat tässä orkesterissa? No alussa sitten, kun me ollaan ihan oikeasti koulussa ja soittaa oikealla vehkeellä, niin sitten kyllä mä oon sitten kitaristi, mutta tällä hetkellä mä oon basisti. Kerropas vähän, ketä kaveria sulla soittaa tässä teidän orkesterissa? No Virran Petri Virta siis, Roope Jalonen, Jussi Karhunen ja Kasperi Puranen, sitten Ville-Veikko Korhonen. Siellä oli muuten miksaajakin. Kuka se miksaaja oli? Se oli just se, minkä mä viimeiseksi sanoin, Ville-Veikko Korhonen. No niin, ja hyvin minusta tämä teidän orkesteri soittaa. Mitenkäs kauan te olette jo harjoitelleet? Harjoitelleet? No viime vuonna aloitettiin joululla ja jouluna aloitettiin ja sitten siinä oli 3 keikkaa ja sitten ollaan menty koko ajan eteenpäin tähän asti. Monestikos viikossa te harjoittelette? No oikeastaan joka päivä silloin kun halutaan. Niin, tämä on siitä hyvä orkesteri, että tämä voi harjoitella vaikka joka päivä täällä päiväkodissa. Mikäs tämä orkesterin nimi sitten on? Karhukopla. Aivan oikein, Karhukopla, joo. Kerropas vähän noista soittimista, mitä soittimia teillä on? Basso. Sitten tämä ei ole soitin, tämä miksaus ei ole soitin. Rummut. 1 kitara yleensä. Sitten on, siis 2 kitaraa. Ja onko meillä muuta yleensä? Ei olla muuta yleensä. Kukas nämä soittimet on tehnyt? Nämä kaikki yhteen paikkaan tehty. Sitten nuo rummut on vähän sillä muutenkin tehty. Ne on muuallakin tehty. Ei me noita rumpuja olla. Ja kaikki ei ole meidän kohdalla. Niin, no minkälaista musiikkia te sitten soittelette? Vähän tuommoista rock'n'rollin tyylistä taitaa olla. Joo. Ja sitten ensiksi oli Kapteeni Kokut ja nyt mikä äsken meni oli Aave-ratsastajat, se kappale. Mikä se sinun ihan mieluisin kappale, jota sinä aina haluat soitella? No, eniten mä soitan kyllä Aave-ratsastajaa halusin, mutta yleensä me soitan Kapteeni Kokut. Ja minkälaisissa tilaisuuksissa te olette sitten oikein esiintynyt? Video on tehty 1 kerran. Sitten muita semmoisia juttuja on tullut, että no sanotaan nyt ei ole muuta semmoisia tosi silloin, paitsi joulujuhla. Joulujuhlassa? Mitäs nyt siellä joulujuhlassa soitteli ja minkä tyylisiä? Näittekö samoja kappaleita? Ei. Se meni vähän pieleen silloin. Oli kaikki vähän huonosti. Valittiin niin huono kappale siihen. Tuli ääniä sille niin paljon. Onko teillä kuule ketään semmoista, joka niinku sitten laulaa? Onko semmoistakin? No, silloin kun joulujuhlassa aloitettiin, niin silloin oli erilaiset kitarat ja kaikki. Niin silloin oli laulajia, ainakin mä ja se Pete. No entäs sitten nyt, kun tämä orkesteri on ollut jo niinkin kauan kasassa, niin mitenkäs sitten jatketaan? Kun nyt sitten joudutte kohta lähteä ensi syksynä kouluun, niin vieläkö sielläkin soittelette? No, tietysti sitten jos on vehkeet